Terve vaan kaikille, jatketaan vähän lisää Overlordia ja mennäänpä suoraan tuohon Nötylän tuhoamiseen. Tämä elkään sinne vetteen tyhmät juosko. Niin, nyt vaan kaikki tällä paskaksi. Kaikki järkevä paskaksi, eli tämä iso Nötylä, mikä ei kyllä yhtään järkevä. Noin. Se vihreät sinne vaan. Se on perhan Nötylä, mitä nämä onkaan, en minä muista. Voi vittu. Lähä tapaa sitä minun omaa. Sä tarvitsen vielä jossain välissä, että lähä tapaa sitä. Minkäänpä pitäis mennä. Tuonne kyllä jotain, mitä vois kantaa, mutta vois ehkä mennä tänne suuntaan. Ei tule varmaan mitään tuolla takanapäin. Että mennäänpä sitten tänne suoraan. Siellä kuoli näköjään joku, menetin yhden minionin jossain välissä ja mulla on puoli healthia. Perhän skype, kun pitää tuo ihme ääntä, että sen lähti skypeä sen ennen kuin aloittaa rekordauksen. Varmaankin tähän suuntaan. Voi perhän täältäkin tullut nyt näitä perhän netyyleitä. Katsotaanpa päästäkö mä mennäkään uuteen paikkaan, mutta tähän on tullut ihan muutama näitä netyyleitä. Ups! Vähän asuin väärään tyyppiin kylläkin, noo. Tappakaa sen, ennen kuin se rupee pärisemmään. Sekki kanssa, ennen kuin se rupee pärisemmään, tappakaa sen. Saattakaa mulla kaikki vihreät lifeforcet, kiitos. Sitten täällä varmaan vapautui semmonen Nötylä. Täällä näin. Kiva pieni Nötylä vapautui varmaankin, näin minä veikkaisin. Että se... Jaa. Minä on melkein kiinnostaa, kun minä yritän vaan just karkuisi nyt vammasta ääntä nyt täällä ihan pikkasen, että... Vittu turpa kiinni, apina! Hiljaa! Jos se vielä puhuu, niin tapaan sen perään. No niin, tuolla on taakis tuommonen hökötys, mistä myös saa spelli. Ilmeisesti. Näin kuin muistelin, että siitä olisi saanut jotain muuta. Mä en tiedä mikä tuo on, joku asehöskä tai sitten spelli. Jompi kumpi. Villi veikkasi, että se on spelli eikä mikään muu. Elää tee sitä. Hyvä. Et kerennytkään tässä, mutta mä kuulin, että tässä olisi pitänyt olla semmonen Nötylä, mutta no ei sitten. Kälpää mulle tämäkin, mikä tämä onkaan. Jaa. Uusi shield spelli. En mä tiedä, mitä se teki sitä, minne se vei. Sain, mehän päästään tuonne nyt. Onkohan täällä semmonen paikka, minne se voisi vii? Ei. Osaakohan ne vii ne ite jonnekin? Lähtiköhän ne juoksemaan jonnekin? Näköjään lähti. No, tonkka nyt ei kuollu sillä matkan varrella. Verran skypeä kuin vinku, jumalauta. Jos mä nyt ei kuollis kuitenkaan sillä matkan varrella, että mennään myös sille välin tänne. Täällä pitäisi löytyä uusi semmonen... Node vai miskä sitä sanotaankaan. No, elä nyt siinä pukita. Kuulemma nyt vähän aikaa mitä mä puhun tässä. Tässä ottaa vähän, että ne tulee ne muut minionit siellä. Pitää ottaa, että ne juoksee tällä, koska eessä tulee enemisiä. Mitä vittua minä oikeesti puhuu? Vihollisia. Näinpä näin hyvin menee, jee jee. Mut siis kuitenkin sieltä tulee nyt kohta ne omat hyvällä tuurilla. Miksi ne vois spawnata tänne suoraan silleen? Boop. Ja ne olis täällä. Mutta kuitenkin tuolla on sen verran vihollisia, että pitää ottaa nämä omat tänne. Ei pärjätä ilman. Siellä tulee muutama semmonen isompi tyyppi ja sitten tulee semmonen pieniä tyyppejä muutama. Sitten siellä on semmonen ihme node vai Nötylä. No voi mikä tässä nyt kestää? What is taking so long? Pitää me tässä odotella. Miksi niillä kestää niin kauan? Miksi ootte niin hittaita? Jaa, siinä on aika tyylikäs
oksa, kun tullaan jokin hienosti läpi tosta toista oksasta. Tänäkin tämmönen hyppyheikki. Ilmeisesti minun nyt on tulossa tänne, koska näkyy, että lentelee vähän paskaa sillä, eli juosinpa vähän tänne päin. En halua tänne seuraa ne ihme hyppyheikit sieltä. No niin, että kaikki mut vatsi yksi. Seko kuoli sinne jonnekin, tai se on muuten vaan jäänyt jonnekin. Mä veikkaan, että se muuten vaan jää sinne jonnekin. No, mennään eteenpäin. Antaa se olla siellä, missä ikinä onkaan. No niin, tuommoinen just tässä. Nyt tulee ihan muutama kohta. Tuommoinen nötylä. Muistaakseni tässä tulee ensimmäinen. Siinähän se. Tarvaa vaan sullekin. Me tultiin vähän niinku tappamaan sinua. Voi vittu. Jaa. Sinne kuoli niinku yks. Hurja, pitäis aina vettää takaisin nuo, kun... Takaisin nuo, kun nuo ruppee iskemaan, mutta kun mä en jaksa. Mä oon vähän laiska. Tuonne kun mentäis, me saatais ihan pikkasen kaiken maailman life force. Ja kaikkea muuta hauskaa, mutta... Meh. En mä eks mennä sinne. No niin, kuitenkin täällä. Tuolla just tuo... Rasittava paskahasuvätys. Ja muutenkin rasittavia paskahasuvätyksiä, niinku tuo. Joka stunnaa joka ikisen uko, joka mulla täällä on. Mutta jos tän nyt kuitenkin suoraan tänne. Tänne näin. Kun tuo nyt ennäköjään osaa tänne tullu vielä. Nythän se näyttää tänne tulee, mutta mä tuhosin tämän aini. Vittu. Voi vittu, mä sitä lähetin niin suoraan siihen kuolemaan. No, onneksi sieltä pakko yhden kerralla. Mutta kuitenkin, tappo kuitenkin yhden siitä, että jumalauta. Antakaa mulle vähän auttia, kiitos. Kiitos. No niin, sieltä nyt vois auta vaikka se vihreä. Minkäs tappamaan kaikki nämä, kiitos. Tapetaan kaikki nämä pienet tyylet täällä ennen kuin mennään tonne isompiin tyyppeihin. Ne on olla asti vaikeampia. Koska niitä on kaksi. Ei siinä kyllä sille vaikeeta, mutta kun ne saattaa tappaa ihan muutaman tyypin mulle, että ei siinä muuta. Jaa, siinä on semmonen perään hirvityyppi mun mikäli. Elkää nyt sinne juoska. Meneekö näitä oikeesti tulla niinku loputtomasti? Sieltä vaan tulee koko ajan lisse, niin mitä helvettiä? Eikö tulkaa nyt helvettiin sille? Hyvä. Jaa, sitä pääsikö alas peränä. No niin, kuolehän nyt. Hyvä. Tapetaan tuo. Pois! No niin, nyt sen kimppuu. Se kuoli siihen, mutta nyt täällä on ihan vitusti muuta lössiä. Tuo oli niinku se tärkeä, mikä piti tappaa. Tuo oli se ihme tikku kädessä, mikä oli. Siihen vois laittaa yhden tyypin, ne vois mennä hakemaan se. Mutta sitten mä kävin tappamassa tämä tyyppi täältä. Pois, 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 pois! Ja uolen kimppu. Nyt se ei ehkä tapa ketten toivon mukaan. No niin, hyvä. Sitten otan kaikki nämä pienimmät paskat täältä välistä pois. Niitä ei kuitenkaan täällä hirveemmin kaivata. Hirveemmin kaivata. Nyt me päästään eteenpäin. En muista, minne tämä paikka vie tästä. Ei ole harmonta aavistusta. Varmaan johonkin toiselle semmoisen ihminen tyylille vie. En ole varma. En muista. Ai niin, tämä vie minut... Joo, joo, joo. Just tähän. Eikö se ovi mukaan jo tarpeeksi auki? Hän sinne ennen sitä on vaikka. Mä oon kaatu. Nyt vaan tänne sieltä nopeasti ja juostan tänne näin. No niin, ihme, ettei sanonut mitään ärsyttävä. Tulo sammakko. No niin, eli nyt me tarvitaan sinisiä. En muista missä saadaan, mutta niitä me kuitenkin tarvitaan. Ja nyt me saadaan tietenkin enemmän minioneja. Kaksi oksaa pitäisi vielä tuhota. Sitten olisi hyvä. No voi vittu, kun tänne asti seuraisi, mutta meitä perhanan perään. Nyt me pitää tappakin kaikki, koska meillä on tommonen ihmeinen tyyli tässä juoksemassa perässä. Huono asia vaan tässäkin nyt on, että täällä on ihan muutama näitä tyyppejä, koska ollaan juostu tässä suoraan läpi. Täs minä juoksin silloin suoraan läpi tästä aikaisemmin, nyt täällä on ihan muutama näitä tyyppejä.
No, kuole. Kaikki vaan kuolkaa pois. Kiitos, kiitos, kuolkaa, kuolkaa, kuolkaa. Siellä on vielä yksi ja siinä on toinen. Ai, se osui minun nuolella. No voi vittu, lisää vaan tulee. Juman kaata, kuolkaa nyt helvettiin. Oho, sorry. Noniin. Dodi, dodi. Noin, mulla on maksimum 20 miljoonia. Elikkä nyt meidän pitää mennä etsimään siniset. Ne löytyy muistaakseni Castle Spreestä. Ja minkäs vittu on työ nyt juokset? Tänne sille. Kiitos. Niin tosiaan pitää käydä Castle Spreessä, eli paljonkohan se kello on. Kaanko mä oon kuvannut. Jaahan näin mä kuvannut kuin ehkä 10 minuuttia. Otetaan siitä, aika nyt mä tarvin punaisia. Ketetään nyt 8. Teitä voisi laittaa 2 pois, ei kun 1 takaisin. 1 pois. Ja teitä voisi laittaa. Teitä on 2. Aha, mä otin vähän sieltä 3. Ei. Missä minun hiiri on? Toisella puolella näetty. Elikkä niitä on 1 takaisin ja sieltä 1. Kiitos. Nyt on hyvin. 10 ruskata. 5 punaista ja 5 vihreätä. Elikkä mistäs nyt päästään pois tuolle? Elikkä lähdetään täältä pois. Juostaan Castle Spreehin. Ja mitäs sitten? Etitään siniset, joo. Elikkä Castle Spreessä on semmonen NS minibossi. Tai bossi kai se ihan on. Kai se on ihan bossi, en minä ihan varma. Kuitenkin se pitää käydä sitä tappamassa ja sitten väsyttää, voi perhän. Ahaha, kun selkä rusahti. Mukava. Mutta niin, kuitenkin siellä sitten pelastetaan muutama tyyppi. Ja saadaan ensimmäinen nainen. Aikuinen nainen, trollolo. Jaa, minua kiinnosti melkein, jos et on nähnyt. Siinä on mukava, kun jollain tommonen ihminen luuhaska pääsee vieläkin tuo ensimmäisenä jonossa. Elikkä siis, ne joilla on parhaat armorit, ne on aina eessä. Hetkonen. Tuohan on se jätkä, jolla oli se kruunu, koska tuolla on tuo ihminen makkaratikko kädessä, minkä sai sieltä Melvinillä. Elikkä se jätkä ei olekaan kuollut, se on tuossa. Mukavaa. Mutta täältä pääsi Castle Spreehin, elikkä sinne siis. It's on fire! Niin, mitä sä ootte niin tyhmiä, ettei kanssa tapella niitä vastaan? Idiotit, paskahousut, vätyykset, hävettäs. Minuakin ollut tuommonen. Di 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 di.